Tuomas Duin. Ei oo yhtään niin pahaa kuin Pontikas. Se on niinku jatkokäsi, jos itse heilaa tarpeeksi pitkälle, niin se voi ottaa niinku jatkeeksi, voi heilaa tarpeeksi pitkälle. Onko sitä mun kamuuhon muuhun tarkoitukseen käytetty kuin heilaa? No vois se myös perseeseen työntää. No se on vähän tuollainen huono muotoinen fistaamiseen, mutta jos oikein yrittää, niin kyllä se perseeseen. Just siitä puhuttiin, että jos oikein yrittää, niin se on huono muotoinen, mutta jos oikein yrittää, niin kyllä se perseeseen menisi. Thank you.
22.26.7. Näin on sanoa suoraan poliisin pöytäkirjoista, jos et ole paikkaasi perseeseen, kun mitään ei kuulu. Sitten on tällaisia Molotovin koktailun hyvä keksintö, lataa 9 mm satsi omaan päänsi, niin säästyy muuta aikaa ja vaivaa. Sitten seuraa viesti, pelkää taas kuin pieni eläin, palaamme asiaan pikemmin kuin arvaatkaan. Vanha haiseva, kurja homorunkkari. Huomu, Kusmallakin alkaa tulla tätä homo, niin kuin näillä monella. Sitten pelkäät homo kuulemma kuin pieni eläin, olet jo aivan seunut ja paniikissa, ja näin päin pois. Sitten toivoo Kuisma teloituskirves terässään. Sitten no mitä homo, tiedäthän vanhan sanonnan sitä saa mitä tilaa. Olet säälittävä homo, ja saat tuta pikemmin kuin arvaatkaan. Sitten täällä puhutaan homorunkkari. Isäsikin oli toisen luokan homorunkkari, näin Kuisma antaa arvoa mun edesmenneille. Talvi jatko ja Lapin sodan veteraani sotainvalidi isälle. Nussimme isäni arkulla. Olimme lopen uupuneita KH-suorituksen jälkeen. Yhtään ei haitanut, että äitimme kusi päällemme ammottava vittu levällään ja paskaa päällemme levittäen. Isämme märännyskään ei haitanut tahtia, kun minä Olavi Juhani Mäenpää, peraukinen pösilö Turun Unikonkarun sosiaaliyksiöstä, kun sosiaaliyksiö, sain pillua vihdoin ja viimein. Koko maailmaa näin Hectorin laulua muistelen. Satsit latasin arkun kannen avattuamme isäni ammuttavan ja iljettävän kitaan. Se ensin vasaralla rosikoi kuomme auki. Osan satsesta kaavin äitini vittun ja naamalle. Äitini sai vielä kunnon jyystöt isäni haisevan märännyksen päälle. Lopuksi paskansimme kaikki isäkseni väitetyn haisevan märännyksen päälle. Iljettävät Mäenpää muslojat kasvat taas tulevan mustalainen. Toivottavasti isäkseni muodemme tarvoa arvostaa helvetissä suoritustamme. Niin tekee Turun ulosottotoimikin, sillä se kävi irrottamassa edesmenneen mustaloissaastan. Sormesta naimasormukseni isäni varmaan tasan kuin edesmennyttä isäni tarkoittaa. Ja lahjoitti rahat neekerin keräykseen. Olavi Juhani Mäenpää sukurussa ajoittis kuinka monennessa polvessa. Seppo Lehtokin on ehdottomasti voinut tuolla nettikeskustelussa. Ja sananvapauden sankari Lehtokin on lähetyksen arvoinen tulevaisuudessa. Se siitä. Joo. Vähtö on lähtenyt vähän irti välillä.
Yksäksä paikka.